4-500 podi. Tänään keskustellaan sosiaalisesta mediasta ja se versus ehkä sitten toi HS kautta Yle kautta Sanoman sanoma. Ja meillä on helvetin mielenkiintoinen vieras, Suvi. Suvi on yrittäjä, yksinhuoltajaäiti, aktiivinen somettaja ja kunnallisvaaliehdokas. Voidaanko sanoa näin? Voidaan jo, kyllä. Jäikö jotain merkitsevää vielä kertomatta? Ei, ehkä siinä oli kaikki joo. Kiitos kutsusta, kiva olla täällä. Ihan hemmetin mahtava saada sinut vieraaksi. Ja, ootko käynyt lukea Suvi X:ssä? Kirppakoit juttui? On. Mun täytyy myöntää, että mä oon ollut vasta ehkä viikon X:ssä innoittamana tästä presidentinvaalista. Ehkä kaikki tietää, mikä oli tuossa viikko sitten. Niin samaan päivään, kun oli nämä vaalit, niin mä menin X:ään ja on aika lapsenkengissä mulla vielä se, mutta oon tutustunut suhun. Erittäin mielenkiintoisia pointteja, juttuja, mielipiteitä sulla siellä. Niin, joo, kyllä. Niin, joo. Siis mulla on, jos pitäisi nyt kuvailla, että mitä se mun sisältö on, niin se on aika lailla niin kuin, että mä haluan jakaa mun poliittisia näkemyksiä ja yhteiskunnallisia näkemyksiä, mutta sitten myöskin sellaista, tehdä sitä vähän silleen eri kulmalla, että siinä on vähän läppää ja että se ei ole niin sellaista. Pilkessä silmäkulmassa. Niin, joo. Niin näin mä sitä kuvailisin. Ja niin kuin ollaan aikaisemmin näissä aikaisemmissa podeissa puhuttu, että oli mielipiteet mitkä tahansa, mutta jos sä perustelet sun mielipiteen, niin sitä ei ole vaikea sivuuttaa. Joo. Ja ihan kaikesta tietenkään, koska aina ihmiset on erilaisia, niin ei olla samaa mieltä, mutta sä perustelet hemmetin hyvin niitä juttuja ja sen takia sit on niin kuin toki me nyt tunnetaan muutenkin, mutta näin poispäin, niin on hemmetin mielenkiintoista seurata ja ennen kaikkea niitä kaikkia reaktioita ja ryöpytystä, mitä sitten sä takaisin sieltä. Joo, mutta siis ehkä yllättävää itselleni on ollut, että loppujen lopuksi niin siellä saa tosi moni paljon pahempaa kuin mitä mä saan, mutta sitten siitä on just keskusteltu X:n ulkopuolella sitten ihmisten kanssa, että voiko se johtua just siitä, että mä aika hyvin pyrin ainakin perustelemaan ja mä seison aina niiden mun sanomisten takana, että mä en lähde peruuttelemaan ja sitten ne öyhöttäjät siellä, niin ne ehkä huomaa sen, että on ihan turhaa tolle nyt käydä tästä jankuttamaan sen enempää, niin se varmaan on yksi siinä. Kyllä. Hei, lähdetään semmoiset liikenteeseen, että mitä sosiaalisen, me ollaan nyt X:stä puhuttu, mutta että jos lähdetään vähän laajemmalta liikkeelle, niin mitä sosiaalisen median tai no se on varmaan se oikein, niin mitä alustoja on käytössä? Suvi, aloita sä kertoa. Mitä mä käytän? Niin, mitä sä käytät? Mulla on käytännössä nyt se X on se pääasiallinen, sitten mulla on ollut iät ja ajat Facebook, mutta se on kyllä kuollut mun mielestä ihan täysin, että mä en saa sieltä enää mitään irti ja mun jutut ei siellä kiinnosta ketään. Ja sitten Instagram on silloin tällöin ja sitten ehkä siellä mä käytän enemmän sitä story-puolta, että sinne laittelen myöskin vähän poliittisesti latautuneet juttuja, mutta että ne 3. Miten sä käytät? No mulla on oikeastaan X ja Facebook. No mä oon huomannut nyt tässä pikkuhiljaa, että voi olla, että menee päiviä, että mä Facebookissa käynyt. Se on niin kuin jäänyt. Nyt on tullut tää X, mutta tää menee vähän pikkuhiljaa, että mä vasta alan tottua siihen X ja Elon Musk. Ei, mutta ilman sitä, niin eihän sitten tiedä, mihin tää sananvapaus, olisiko Länsimaissa, niin mihin tämä olisi menossa ilman Elon Muskia? Kyllä. Se voidaan myöntää varmaan kaikki. Joo. Mä itse käytän Facebookia, Xää. Oikeastaan mä lueskelen, mulla on aika vähän siellä niin kuin sisältöä ehkä. Sitten IG:tä ja sitten LinkedInia tietysti duunihommissa sitten. Mutta joo, siinä on ehkä varmaan sellainen ero, että se Facebook, niin kuin sanoit, niin se on vähän sellainen. Se ei ole, siellä on niinku tavallaan ne, ketkä on, niin ne on niinku jollain tavalla tuttuja kavereita. Yeah. Ja sitten taas X:ssä, niin sit siellä on sitä kasvotonta yleisöä. Että sä tavallaan niinku tuotat sitä ajatusta vähän niinku isommalle porukalle ja laajemmalle skaalalle. Yeah. Ja sitten Instagram on varmaan vähän sama juttu kuin se Facebook. Että siellä on vähän niinku semmoinen, niinku, täytyy olla niinku jollain tavalla tuttu. Sitten itse asiassa mä kokeilin Threadsia, tai miten se nyt sanotaankaan, niin sitä kokeilin. Mä olin siellä vuorokauden ja katsoin, että ei kiitos. Se oli sellainen mun mielestä niin kuin Instagramin ja Facebookin välimuoto yhdistettynä Xää siinä, että sä jaat siellä nyt sit sille suuremmalle yleisölle. Mutta ne jutut mun mielestä, mitä siellä oli, niin ne ei kyllä mulle, tai en löytänyt sieltä sellaista
sisältöä, jota olisin halunnut lukea tai katsoa. Joo, se Threads, siitähän on hirveästi mainoksia. Ja käsittääkseni se ei ole hirveäseen lentoon lähtenyt vielä. Jossain podcastissa nyt hirveä oikosulku. Neuvottelijalla oli ainakin. Neuvottelijalla. Joo, neuvottelija. Siinä oli se joku vieras, kuka siitä puhui, että... Jones Häkkinen. Just näin, joo. Mutta onko se X se tulevaisuuden platformi oikeastaan? Sitä ainakin monet povaa, että... Suvi sanoi mulle näin ja mä uskon Suvi. Niin, no mä oon kanssa sitä mieltä, vaikka todellakaan ei ole kokemusta siitä kovin kauan, mutta kyllä se vaikuttaa siltä, että se on kyllä tosi vahva. Siellä niin paljon tulee sitä tekstiä, mielipidettä, asiaa, ei asiaa, mutta kumminkin, että se on varmaan vahva. Paljon sulla on seuraajia? Tällä hetkellä on vähän vajaa 4300. Se on tuommoisille niin sanotusti no-nameille aika helvetin paljon. No on se yllättävän paljon, että joo, on. Ja sitten ootko käynyt tsiikaamassa, että paljon on niin kuin joku yksittäinen twiitti tai ajatus saanut niin kuin ketjua tai näkyvyyttä? No mä en jaksa niitä kauheasti katsella siellä, mutta se mikä nyt on jäänyt eniten mieleen, minkä takia nyt sitten tietysti on noin paljon, tai siitä lähti tämä, että miksi niitä alkoi tulemaan niitä seuraajia toi mikä tuli, niin olikohan heinäkuussa, niin laitoin semmoisen ahkeruudesta kertovan, tai ahkeruudesta jo puhuin siinä twiitissä, niin se sai 300 000 näyttöä ja sitten siinä oli 4 000 tykkäystä ja jakoi oli monta sataa. Ja jos mä muistan oikein, niin siellä oli aika nimekkäitäkin henkilöitä, tai siis meidän niin kuin... Joo, oli siellä jo, että jaettiin, nimekkäätkin henkilöt jakoivat ja oli niin kuin poliittisesti niin kuin tärkeitäkin ihmisiä, jotka siitä heitä joku nimi. No Arman Alitsad oli varmaan se, mikä jäi eniten mieleen, kun hän sen jakoi ja hänellä oli tosi kivat niin kuin ne saatesanat siinä, niin se oli nyt yksi. Okay. Miten mä muistaisin jotain, että siellä oli jotain kärkipoliitikkojakin? Oli jo, mutta ne oli tykkäjissä, niin ne on piilossa, niin niitä ei nyt paljasteta tässä. Joo, eikä. Meillä ei ole tarkoitus vasaroida ketään, jos Kouvolaa puhutaan. Kerro siitä ahkeruustviitistä, mikä saisit niin paljon niin kuin tavallaan sitä se lähti siitä, että kun ehkä pari viikkoa tai viikkoa aikaisemmin oli ollut tämän nuoren kokoomuslaisen Patrik Itäniemen tällainen kolumni ja sitten siitä oli Twitteristä X:ssä ollut puhetta paljon, että siitä oli... Että miten, siellä oli, että kun mun mielestä Patrik ei välttämättä edes itse sanonut sitä suoraan siinä, mutta se kirvoitti semmoista keskustelua, että ahkeruudelle ei olisi muka mitään tekemistä menestyksen kanssa, siis yksinkertaistettuna. Ja sitten kun mä olin vähän eri mieltä asiasta ja sitten mä sisunnuin ja sitten mä ajattelin, että nyt mä maksan Elon Muskille sen 5 € kuussa, että mä saan rajattoman määrän merkkejä, tai siis isommin. Ja sitten mä kirjoitin, se oli kyllä tosi pitkä ja mä olin ihan varma, että kun mä sen painoin, että lähetän, niin mä ajattelin, että ei sit jaksa, että jos se nyt joku lukee, niin tosi kiva. Ja sitten se lähti ihan tosi nopeasti, että se oli 2 vuorokautta ihan siis koko ajan vaan piippas puhelin. Ja sitten kun se oli eka kerta, kun mulla kävi tolleen, niin sitten mä yritin kommentoida kaikille, että oli mikä tahansa kommentti, niin mä yritin olla niin kuin ystävällinen ja jollain tavalla niin kuin huomioida. Niin olla ahkera. Olin jo ahkera siinä jo sitten, mutta joo. Niin se sitten hermostutti osan ihmisistä tosi pahasti se mun näkemys. Totta kai. Aika erikoista. Joo. Siis jos joku sanoo, että ahkeruus tuottaa niinku menestystä, voiko näin sanoa? Niin. Ja sitten jos kokoomuksessa sanotaan, että tämä ei pidä paikkaansa, niin sitä minä ihmettelen tuossa noin. Niin, ei vaan siis kokoomuksessa oltiin kyllä samaa mieltä, mutta se tuli sieltä, niin sieltä muusta, mitä se keskustelu oli ollut siellä X:ssä, niin se tuli sieltä. Joo, mutta se herätti kyllä paljon jo silloin huomioon, että... Muistatko minkälaisia vastakommentteja nyt tuohon niin tuli? No oli ensinnäkin se, että kun mä jossain kohtaa siinä sanoin, mä en muista oliko se alus vai keskivaiheella vai missä, mutta sanoin sitä, että kaikki mitä mulla on tänä päivänä mun elämässä, niin mä oon saavuttanut sen ahkeruudella, niin sitten tähän tartuttiin sitä kautta, että huvittavaa, että joku on noin itseään täynnä, että ei ymmärrä, että kaikki mitä hänellä on sen takia, että meillä on esimerkiksi koulut ilmaiset ja neuvolat ilmaiset ja nää, ja sitten mä oon silleen, että no
mä nyt ajattelin, että nämä on niin itsestäänselviä asioita suomalaisille, että ei tällaista tarvinnut erikseen mun käydä siellä luettelemaan, mutta toi oli ehkä se suurin, että mua pidettiin niin kuin ylimielisenä. Ja nämä varmaan oli aika vasemmalta. No ne oli vasemmalta, joo. Että tavallaan nyt kun sä oot jo vähän niin kuin omassa elämässä menestynyt, niin sulta voisi ottaa vähän poiskin antaa jollekin muulle. Koska... Niin, ja just se, että se tulkitti jotenkin kiittämättömänä. Ja sitten kun mulla oli siellä, mä olin kirjoittanut sinne myös toinen sellainen, mikä sieltä nousi niissä kommenteissa, raivo tuli siihen, että mä olin kyllä siis maininnut siellä sen, että mä en puhu sellaisista ihmisistä tässä, joilla on joku fyysinen tai psyykkinen rajoite, että ei voisi jotakin tehdä. Tai siis näin, että mä en puhu, ja heitä mä en koskaan arvostele. Ei tietenkään. Niin, mutta että mä mainitsin sen siellä. Ja sitten mä vielä niin kuin selitin, että on enemmän kohdistuu tämä kritiikki ihmisiin, joilla olisi periaatteessa kaikki mahdollisuudet, mutta he ennemmin vaan sit jättää tekemättä ja pohtii ja valittaa ja näin. Niin tähänkin niin kuin tartuttiin hirveästi, että se haluttiin niin kuin kokonaan unohtaa, että mitä mä olin siinä oikeasti sanonut. Että ne tuntuu, että ihmiset luki sen suoraan jotenkin muuten ja ne saattoi lukea sen vaikka parikin kertaa eikä silti ymmärtänyt, mitä mä sanoin. Niin, tai ehkä se jopa voi sanoa, että voisi olla myös sitä, että se tahtotila ymmärtää asiat, poimii ne tietyt asiat ja toteaa, että okei, tämä on meidän agendan vastaista ja sitten ruvetaan tulittaa sitä. Joo. Se on ehkä se syy, minkä takia itse Xää vähän niin kuin tavallaan vierasta niin laajemmalta skaalalta. On asioita, esimerkiksi sota kiinnostaa, Ukrainan tilanne kiinnostaa tosi paljon. Sitten mä oon käynyt siellä seuraamassa ja näin poispäin, mutta sitten tätä niin sanottua meidän niin kuin tätä päivän politiikan niin kuin tätä aktiivisinta osaa, niin sitä riitelyä. Et jos siellä ihminen olisi nyt sitten minkä mielipiteen tahansa kanssa, niin jos se on vähän vasemmalta ja perustelee asian hyvin, niin sitten siellä on jotain niin kuin oikealta jotain tyyppejä, ketkä niin kuin haluaa ymmärtää sen ja poimii ne kohdat. Ja nyt sitten taas toisesta suunnasta toisinpäin. Ja sitten mä mietin sitä, että no se on hemmetin hyvä, että ihmiset keskustelee, mutta voisiko ne keskustella vähän ajatuksen kanssa? Koska sitten taas myös meininki on menossa siihen, että eräät ihmiset on sellaisia, että kun heidän sitä näkemystä haastetaan, ja vaikka haastetaan asiallisesti, niin sitten blokataan. Ja sitten tullaan siihen tilanteeseen, että ihmetellään, että jos ajatellaan vaikka vasemmalta leiriltä ja nyt meni vaalit päin persettä ja nämä arvoliberalismi hävisi vaikka meillä täällä, niin sitten ihmetellään, että miten voi olla näin. Koska ollaan sulkeuduttu siihen omaa kuplaa ja ei ymmärretä ollenkaan. Niin se on niin kuin sitten mun mielestä ihan älytöntä. Ja sitten, no joo, tää on tätä cancel-kulttuuria ja no niin, se on muuten mun puhelin. Miten pitäisi saa varmaan sakkoa. Mulla tuli mieleen kans, jos sun katkesi ajatus, niin... Mikä on sammuttaa sillä aikaa? Tää on hyvää TVtä. Just tästä ahkeruudesta katoin tuossa muutama päivä sitten. Se oli joku YouTube-klippi. Onko teille tuttu tämä Jörgen Petersen, tämä kanadalainen, milläköhän tittelillä hän menee, professori. Hän on kumminkin paljon... Jordan Peterson vai? Niin, joo, niin se kans tästä ahkeruudesta heitti hyvää esimerkkiä, että jos on niinku jengillä esimerkiksi päivässä 6 tuntia semmoista turhaa aikaa, niin se käyttää vaikka 1 tunnin siitä niinku ahkerasti. Ja siitä tienaa vaikka 50 ja näin, mitä se tekee viikossa, mitä se tekee kuukaudessa, mitä se tekee vuodessa ja näin. Eli se on ihan selvää, että länsimaissa varmaan ei oteta tätä ahkeruutta niin tosissaan kuin pitäisi. Eli mitä se voisi oikeasti tuottaa myös ihmiselle, kun ne paneutuu siihen asiaan, miten Kyllä. Varmasti jokaisella on kykyä. Se on, Peterson on saanut rapaa myös sieltä samalta laidalta, mistä säkin ilmeisesti sait sitten. Oletko käynyt tutustumassa? On, joo. Eli? No ei sitä, että kun kaikilla ei ole mahdollisuuksia ja kaikki sitä. Ja, mutta, joo. Ja se on jännä homma. Nyt jos mennään tähän, vähän pompitaan aiheesta ennen kuin mennään takaisin aiheeseen, niin ootteko huomannut tämmöistä ilmiötä, että kun puhutaan maahanmuutosta ja puhutaan vaikka rikostilastoista, siellä laidassa sanotaan, ihmiset ovat yksilöitä, ei voi arvioida ja näin poispäin. Mutta sitten kun mennään toiseen asiaan, vaikka miehiin tai muuta, niin sitten ne ei olekaan enää yksilöitä, vaan näin. Niin tämä on mun mielestä semmoinen kuperkeikka. Se pätee myös sitten toisessa laidassa.
Että kun sitten puhutaan, että maahanmuuttajat, niin ne tekee sitä, ne tekee ryhmänä ja sitten taas toisessa laidassa, niin sit ne onkin yksilöitä ja näin poispäin. Niin mun mielestä molemmilla laidoille pitäisi olla sellainen, että tämmöistä älyllistä kuperkeikkaa ei saa tehdä. Joko ihmiset ovat yksilöitä tai sitten ne edustavat sitä jotain ryhmää, piste, mutta sä et voi sovittaa sitä niin kuin rusinoita pullaa, että tässä asiassa se sopii minulle ja tässä asiassa ei. Niin tämmöinen logiikan köyhyys on sellainen, mikä minua aina ärsyttää suunnattomasti. Mistä muusta sä oot sit kirjoitellut siellä? Tämä katkesi ajatus silloin, kun hän puhelinta, niin olen kysymässä siis, mistä muusta sä sitten oot kirjoitellut siellä? Koska sulla on niin paljon seuraajia ja muuta, niin sun täytyy varmasti jotain sitten kirjoitella paljon ja ahkerasti. Joo, no siis niitä toistuvia teemoja mulla varmaan on siis miehet, siis siinä mielessä, että puolustan miehiä ja niihin liittyen sitten mitä ihmettä, no maahanmuutto, joo, ja koulut, niitäkin on jonkin verran, että Suomen tilannetta koulutuksessa ja näin, mitä menee, inklusiivisuus ja nämä, niin ne on varmaan niitä semmoisia, mitkä siellä on toistuvia teemoja. Kyllä. Joo. Sun kaverit on varmaan tyytyväisiä sitten tähän sun poliittiseen heräämiseen. Ei ne jaksa yhtään. Mutta sehän siinä on myös hyvä siinä X:ssä, että kun mun kavereita ei niin paljon kiinnosta, niin sit se on sellainen paikka, missä mä voin nyt oksentaa mun nämä ajatukset sinne ja sitten mä rasitan vähemmän mun kavereita. Joo, ja sitten taas ihmiset, kellä niistä, vaikka ne ei ole niin tuttuja, mutta niistä tulee tuttuja, koska ne voi vaihtaa niiden kanssa mielipiteitä taas kehittää niitä sun omia ajatuksia. Joo, ja siis se mikä on ollut yllättävää on, että sieltä on niinku oikeasti tullut siis oikean elämän kavereita. Että mä oon tavannut sieltä ihmisiä ja on siis ollut ihan tosi uskomaton juttu, että silleen voi käydä, koska mä en olettanut, en todellakaan. Mulla oli alun perin vierasta jo, että mä en tajunnut ensin, että siellä voi edes mitään yksityisviestejä laittaa, mutta että sieltä on tullut. Eli paljon enemmän positiivista kuin mitään negatiivista. Joo, kyllä ainakin toistaiseksi joo. Ja se ei ole mun mielestä ihmeellistä. Jos ajatellaan sillä lailla, että kun on näitä deittisovelluksia, niin mä ottaisin ennemmin deitin niin kuin henkilökohtaisesti X:n tai Twitterin tai tämän kautta kuin esimerkiksi tämän Tinderin kautta. Niin, koska Tinderissä niin sä näet sen kuvan, mutta eihän sä näe sen pään sisään. Joo, totta. Ja sitten taas mieluummin itse niin kuin se pään sisäinen homma on se, mikä enemmän kiinnostaa kuin ehkä se ulkomuoto. Joo. Koska onhan niin kuin kokemuksia sitä, että se kaunis ulkokuori voi kätkeä kyllä sisälle vaikka mitä. Niin näin. Niin sitten tavallaan se, että se oli sulle yllätys, niin mä en yhtään ihmettä. Siis mäkin olen itse tutustunut jollain tavalla tullut jotenkin silleen tutuiksi. Nyt käy näinkyttää, kun katkee ajatus. Niin jollain tavalla tullut niin tutuksi sen takia, että kun ne kommentoi jotain, niin mä tiedän jo, mitä ne tarkoittaa, koska on paljon niin semmoista. Ja mä en käytä edes täyttä merkkimäärää, vaan sitä 160, niin kuin näin. Onko sulla ketään semmosia, ketä sä tykkäät seurata X:ssä? Mika Meronoa. Sitten ei niitä on niin paljon, apua. Samu Mökillä on tosi hyvä tili. Sitten on aivokirurgi, Lucia Pulla. Niitä on niin monta. Okei. Ja ne on niin kuin poliittisesti kaikki? No joo, mutta sielläkin on silleen, että tulee myös muuta. Mika Meronen nyt on ehkä eniten sellainen, joka on keskittynyt siinä asialinjalle enemmän ja sitten nämä muut on, että siellä on myös silleen sekaisin juttuja niin kuin mullakin, että kaikki ei ole koko ajan vaan sitä vakavaa politiikkaa. Kyllä. Ketä sä seuraat? Ei, kun mä olin just sanonut, että mun pitää laittaa näitä ylös johonkin. Mulla on tyyli Donald Trump ja Ivanka Trump tietysti, vaikka se nyt ei ole niin. Hän tietysti. Ja minä. Siinä. Ketä muita? No siinä varmaan onkin. Okei, no niin. Se on hyvä. Elon Musk. Hyvä startti. Hyvä startti. Joo. Mitä aiheet sä käyt sitten lukemassa sieltä? No sä lukit tietysti Trump-juttuja ja muuta, mutta... No joo, aika paljon ne menee nyt siihen, varsinkin kun nämä vaalit oli niin tuossa lähellä. Sitten tietysti muutaman päivän ajan tässä mä lukenut Suvi-juttuja. Mutta kyllä se aika paljon menee tähän vaalilinjalle. Että kyllä, eli politiikkaa sullakin? Politiikkaa ja hyvinhän tämä meni nyt.
Voi lämmitellä tässä vielä Kyllä, vähän. kyllä. Mitä mieltä sä muuten olet Trumpin valinnasta? No ainut oikea valinta tässä tilanteessa. Onko tämä nyt sillä lailla, että mä oon niinku Kouvolan 2 ainoan republikaanin ympäröimä? Ei ole meitä enemmänkin. Kyllä mä tiedän, että on enemmän. Ja itse asiassa mä oon sitä mieltä, että mä en ole sitä presidentinvaalia nyt hirveästi niinku jaksanut vaivaa päätä, koska se on meren toisella puolella. Se ei tavallaan ole semmoinen asia, mihin mä en pysty vaikuttamaan millään lailla. Huvittuneena seurasin sitä maailmanlopun tunnelmaa toisessa leirissä, kun olivat ihan paskana, että miten voi käydä näin ja miksi ja ketä syytellä ja muuta. Ja se syyttelyaspekti oli mun mielestä tosi jännä, koska nyt on asioita, niin kuin, mihin ei voi itse vaikuttaa millään lailla. Niin. Ja varsinkin demareilla, kun niillä ei ollut oikein mitään hyvää linjaa, niin sitten pitää vaan sanoa, että Trump on Hitleriä näin ja kaikki. Se oli siis ihan älytöntä. Jos ei muuta, niin siitä syystä piti olla niinku republikaanien puolelle, että oli niinku niin törkeetä ja no, se on monta eri asiaa, mutta joo. Niin siis noihin vaaleihin liittyen, niin mun mielestä sekin oli se yksi pointti vielä, mitä ei ole vielä käsitelty tuosta X:stä esimerkiksi on se, että sieltä saa uutiset suodattamattomina ja nopeammin ja näin, niin sitten noita vaalejakin oli kiva seurata sitä kautta, kun sä saat muuta informaatiota kuin sen, mitä täällä. Niin. Tämä on aihe, mihin oli tarkoitus mennä myöhemmin, mutta koska otit sen esille, niin mennäänpä nyt ennen vanhaa, kun olin nuori. Neuvostoliitto oli hajonnut, oikeastaan mä en ollut nuori, mä olin lapsi silloin, mutta rupesin uutisia seuraamaan. Niin uutiset on muuttanut aika paljon muotoa. Silloin tuli, että jossain maassa on sota, siellä on enää paljon kuolleita, enää paljon haavoittuneita ja alla luki STT. Nyt, kun luet uutisen, jossain maassa on hirveä diktaattori, joka tappaa jotain ja viattomia uhreja. Niin tavallaan mä kaipaisin vähän tätä vanhan tyylin uutisjuttua. Ymmärrättekö, mitä mä ajan takaa? Täällä Arne Tanninen vuosittain. No joo. Mutta Arnehan oli hyvä. Joo, mutta siis, mitä muistan? Mutta siis tarkoittaa siis sitä, että jos nyt ajatellaan, että tämä on niin yksipuolista Suomessa. Joo, tai se, että kun meillä on erilaisia mielipiteitä ja sitten kun tavallaan sitten yritetään niin kuin, mä en usko, että on olemassa semmoista salaliittoa, että tämä on joku johtama, että tätä tehdään, vaan tietyn tyyppiset ihmiset menee sinne kouluun, tietyn tyyppiset ihmiset saa opetusta siellä ja niiden maailmankatsomus sitten niin kuin kehittyy siihen suuntaan ja sitä kautta ne rupeaa kirjoittamaan tietyn tyylisiä uutisia. Joo, nyt varsinkin kun esimerkki on mennyt tähän suuntaan, niin tietyn tyylisistä esimerkkeistä, kun ne poimii, niin tavallaan se jalostuu eteenpäin. Ja nyt se tavallaan se nyrjähdys on ehkä saanut jonkinlaisen topin tai pottonin. Ja nyt se rupeaa niin kuin nostaa meteliä. Koska aikaisemmin kun sanottiin, että haet näistä pienlehdistä tai vaihtoehtomediasta, se oli foliojuttu. Tai niin kuin sanottiin, että se on foliojuttu. Tai niin kuin foliohattu juttua. Mut tänä päivänä niin onko se enää niin? Niin. Sen mä oon huomannut, että kyllä se helpottaa tosi paljon. Sanotaan joku Ilta-Sanomien, Iltalehtien ulkomaan toimittaja. Niin se tyyli kopioi sieltä jostain CNN:ltä ne jutut. Se vaan suomentaa sen. Se pistää sen suunnilleen silleen sinne niinku lehteen. Kyllä. Et se helpottaa kans, että jotenkin tommonen tutkiva journalismi ja sellainen oikein niinku, mä en tiedä minkälaisia mieliä siellä nyt on. Ehkä siellä on myös sellaisia, ketkä haluaisi eka haastaakin nykyistä valtamediaa. Mutta eihän ne nyt uskalla. Siellä on tuottaja ja tuottajan yläpuolella on sitten myös sitten niinku firman pääjohtajat, että sieltä tulee heti ensimmäisen tuottajan vastaan ja se on helposti monoperseessä. Ei siellä moni edes uskalla lähteä niinku haastaa mutta toivottavasti siellä jollain olisi niinku myös sitä, mutta kyllä mä tietysti kanssa ymmärrän sen, mutta se myös helpottaa niiden toimittajien duunia helposti, että ne ottaa sieltä vain ne jutut ja siellä ei ole oikeastaan omia mielipiteitä ollenkaan. Mä oon tätä mieltä. Ja kun se on se CNN, se on se MSNBC, ABC, mitä näitä on? ABC, nää. Joo, ja siis ne oli sellaiset, mitä mä vielä silloin, siis 2016
oli mulla sellainen, milloin mä aloin tajua, että jotain on pielessä tässä mediassa. Ja sitten se pikkuhiljaa on lähtenyt siitä. Mutta siis mä muistan silloin, kun Trump valittiin ekan kerran, niin mä olin aivan järkyttynyt. Mä itkin 2 päivää oikeastaan. Mä itkin sohvalla, että mitä täällä maailmassa tapahtuu. Ja sitten mulla alkoi herää sellainen, että nyt on jotain, mitä multa jää näkemättä ja kuulematta. Koska ei voi olla niin, että yhtäkkiä tämä vaan niinku... Niin ja toinen on vaan niinku, sit kirjoitetaan vaan kaikkea pahaa, siinä ei ole mitään hyvää ja näin. Joo, ja sitten kun mä olin aikaisemmin, mä olin katsonut siis, kun mä oon aina tykännyt seurata politiikkaa ja näin, niin mä olin kyllä seurannut siis CNN ja kaikki näitä, mutta mä en ollut hoksannut sitä, että se ei ole puolueeton, vaan... Joo. Niin se periaatteessa nyt, jos ruvettaisiin lukemaan meidän kaikki päiväuutiset jostain demokraatista tai Suomen maasta tai maaseudun tulevaisuudesta, niin kyllä melkein rupeisi sitten niinku... No niin, itse asiassa kun puhuttiin tästä puolueettomasta mediasta, niin pitäisi tavallaan olla semmoinen joku iso Ylen saavi, mihin otetaan kaikilta puolueilta ne uutiset ja sitten ne jalostetaan, jätetään ne ylimääräiset viattomat uhrit, niin viattomat etuliitteet pois ja uhrit ja muuta tällaista pois. Niin olisiko se sitten sitä NSSTT-uutista, mitä mä niin kuin peräänkuulutin? En osaa sanoa. Noi päivän polttavat aiheet, eli sä luettelit silloin aikaisemmin niitä miten pätkäsen? Siis luettelit, mitä sä tykkäät niin aiheita. Niin, aiheita. Ja okei, nyt sivuttiin vähän Trumpin asiaa, mutta siellä oli sitten miesten asiat, tai ehkä voidaan puhua tää sukupuoli, miksi sitä sanotaan? Siinä on siisti joku... Siis, misogyniat, misandriat, kaikki näitä, haet sä näitä vai ei? Ehkä enemmänkin sitä mihin liittyy nyt... Transasiat. Niin, transasiat niin, ja tämmöisenä, vaikka nyt olen ammattikorkeakoulun käynyt, insinöörissä lukenut, mutta nämä hienommat sanat, muuten on kuitenkin aika katyjät kaasteella, niin ei. Mutta siis nämä sukupuolineutraalius, YMS, YLS, niin... Identiteettipolitiikka. Tätä mä haen, identiteettipolitiikka juttui. Avaa sitä vähän, että mitä sä oot siitä skriivaillut ja minkälaista palautetta saanut? No siis mä en nyt muista tarkalleen, että mitä yksittäisiä, vaikka semmoisia isompia, mikä olisi saanut, mutta siis pointtihan on se, että kun itse uskon, että eikö se uskon asia, mutta että sukupuoli on 2 ja tämä kaikki muu hössötys tässä taustalla on ihan lähtenyt lapasesta, niin sitten siihenhän mä myöskin siellä puutun jonkin verran ja sitten kun mä seuraan sitten taas esimerkiksi sellaisia transihmisiä Jenkeissä ja Englannissa, jotka on myöskin vastaa tätä kaikkea, mitä nyt ollaan, että sukupuoli olisi siis satoja ja ynnä muuta, niin kyllä mä siitäkin on siellä jo puhunut ja jaan niitä juttuja, mutta ei mun nyt tule mitään semmoisia selkeitä mieleen. Sä ajattelet kans siis silleen, että tiedettä olla sukupuoli on 2? Joo. Entäs sitten tämä sukupuolikokemuksia? Niin, siis niitähän voi olla niin monta kuin ihmistä on vaan maailmassa, että jokainenhan se voi, mutta pointti on silti, niin. Että on olemassa mies ja nainen ja sillä sipuli. Joo. Koska esimerkiksi mä oon huomannut tässä keskustelussa, niin monesti niin kun ne käännetään, niin sotketaan tämä sukupuoli ja sukupuolikokemus. Joo. Ja tieteen nimistä, onhan niitä poikkeavuuksia, mutta sitten ehkä, onko se oikea termi, että onko se sukupuolettomia? Niin, mä oikein tiedä, onko sekään. Ja poikkeushan vahvistaa säännön kuitenkin, että... Niin. Siis mulla ei ole mitään oikeita vastauksia, mulla on jonkinlaisia mielipiteitä ja se ärsyttää itseäni, kun työnnetään tuolta, että sun pitää olla jotain. Mua huolestuttaa eniten se, että näitä on jo oppikirjoissa Suomessakin. Että siis mä oon nähnyt kirjan sivun, en nyt pysty tässä muistamaan, että mikä julkaisu ja näin, mutta että opetetaan lapsille koulussa, alakouluikäisille, että sukupuoli on monta ja mieskin voi synnyttää, niin tästä mä oon niinku todella huolissaan jo. Ja mä oon yrittänyt miettiä sitä, että mitä mun oman lapsen kohdalla esimerkiksi, että sit kun tulee se hetki, kun mä bongaan sen kirjasta ton joskus, niin miten mä sanon sille, että koska... Se ei vaan ole näin se asia, niin sitten se, että pitääkö mun kannustaa mun lasta esimerkiksi valehtelemaan kokeessa. Tai siis sillä, että pitääkö mun sanoa sille, että vaikka se totuus on mikä on, niin nyt hän saa väärää informaatiota koulusta tällä hetkellä. Ja sitten jotta hän saa sen kokeen läpi tai hyväksytty, niin hänenhän pitää sanoa se, mitä hänelle koulussa syötetään. Mä aion ainakin mennä puhumaan opettajalle. Joo. Koska
itse olen pro-tiede ihminen, ja jos tiedeyhteisö on jotain mieltä jotain asiasta ja koulukirjassa, niin sitten... No, mutta kun se on just se ongelma, että kun nyt siellä on tietyt tiedeyhteisöt, jotka pääsee päättämään noista, ja ne on sit, sehän on mukamassa tieteellinen fakta tällä hetkellä, niin... Niin sitten ihmetään, miksi länsimaissa syntyvyys laskee. Niin, ja miksi kaikki muukin on ihan päin helvettiin. Siis jos isommassa kuvassa ajatellaan, niin pääasiahan tietysti on, että ihmiset ovat onnellisia ja ne on sinut itsensä kanssa. Ja siitä me ollaan varmaan kaikki yhtä mieltä. Jos sä oot hukassa sun oman identiteetin kanssa ja näin poispäin, ja sä tunnet, että et sä kuulu siihen miehen malliin tai naisen malliin tai muuta, niin se on sitten hyvä, jos tavallaan sä saat itse turvaa siitä, että sä pystyt itse määrittelemään itsesi. Mutta tässä on yksi juttu. Jos joku ihminen tulee sanomaan, että hän kokee olevansa nyt sitten jotain, ja niin kun hän olettaa, että mun pitäisi kohdella häntä niin kun jollain tavalla, niin mä ajattelen sen sillä lailla, että miten tämä ihminen määrittää itsensä niin erikoiseksi, että hän käskee minua niin kun kohtelemaan tietyllä tavalla. Niin. Siinä mun mielestä identiteettipolitiikka menee vähän niin kuin vikaa, että siinä tavallaan niin kuin nostaa ehkä tämmöiset ihmiset, niin kuin, tai nostetaan niin kuin ihmisiä, jos sanotaan, että tehtäisiin, ajatellaan nyt tämmöinen simppelimpi, että joku on oikea käti, joku on vasen käti, siinä on pieni saksia erilaisia, joutuu käyttämään muuta, niin se on aika pikkujuttu. Ei me kohdella heitä eri tavalla. Nyt yhtäkkiä kun vasenkätiset rupeaisi huutaa hirveästi meteliä, niin se olisi niin kuin mun mielestä ihan älytöntä. Siinä mielessä myös tämä sukupuolihomma, identiteettipolitiikka menee vähän vikaa, että jos vaan kohdeltaisiin heitä ihmisinä. Siis niin kuin kaikki, niin kuin, ettei niin kuin nostettaisi tai laskettaisi, niin se menisi siistimmin. Ja nyt sitten kun tästä pidetään hirveästi meteliä ja sitten meillä ei ole esimerkiksi suomen kielessä pronomineja, niin tavallaan siinä puhekielessäkään sitten. No toki meillä on sitten ammattinimikkeissä, voi olla postimies tai mikä se nyt on, mutta ymmärrätte mitä tarkoittaa, postimies ei ole oikea ammattitermi, mutta siis puhekielessä näin, niin en mä ajattele, että se on mies, se vaan jakaa postia. Niin ja siis esihenkilö, mä inhoan sit sanaa yli kaiken. Mä en siis, luojan kiitos, on yrittäjä ja mun ei tarvi olla firmassa töissä, missä mulla olisi esihenkilö. Tai on päättänyt, että jos mä jonakin päivänä siis mulla on mutta se, että toi esihenkilö jotenkin rassaamaan, koska sitten taas se, että jos mä olisin firmassa töissä, tai että olisin työntekijänä ja sitten mut nimitettäisiin esimiestehtäviin ja sitten mun pitäisikin käyttää sanaa esihenkilö, niin siis se olisi mulle ihan, mä en tiedä miksi se risoo mua se termi jotenkin yli kaiken. Mä haluaisin olla esimies, en esihenkilö. Mä ymmärrän hyvin, mitä sä tarkoitat. Ja mitäs sitten, jos nyt määritetään, että sun identiteetti sanoikin, että minä haluan olla esimies? Niin, totta. Niin, mä haluan, että mua kutsutaan esimieheksi. Ei voi. Miten niin ei voi? Jos sun pitää kutsua taas jotain, niin kuin ymmärrätkö? Ja taas tulee tämä kuperkeikka, mitä mä puhuin siinä aluksi, siinä, että kohdeltaisiin niin kuin, se logiikka pätisi aina joka asiaan. Eikä vaan silleen, että tässä asiassa pätee, tässä asiassa ei. Ja siinä on niin kuin mun mielestä tämä länsimainen rappi on saanut hirveät vauhtia, koska no, todellisuudessa, mistä me puhutaan, on aika pieniä asioita. Sä puhuit, että sulla on aika paljon seuraajia, mikä on 4000 hirveän iso määrä. Ja sitten se joku twiitti paljon monta 100 000. Joku 300 000 näyttöä, jos mä en väärin muista, ja sitten 4000 tykkäystä ja jotain tällaista. Mutta jos ajatellaan, että se on X:ssä merkittävä määrä, paljon meitä suomenkielisiä ihmisiä? Siellä. Ei kun maailmassa. En mä tiedä. Niin siis, sanotaan, että ollaan noin 6 miljoonaa. Niin, jotain sinne koska meitä on 5, monta miljoonaa, kaikki on suomenkielisiä, mutta se on suomenkielisiä ulkomaan. Ymmärrät, mitä tarkoitan. Sitten taas, kun suhteutat siihen suomalaisiin tai suomenkielisiin, niin sitten se ei olekaan enää taas kauhean iso juttu. Ja näin poispäin. Mutta sitten taas se sosiaalimedia, varsinkin jos sä vietät siellä paljon aikaa, niin sitten se
taas kokee isosti monia asioita, mitkä saattaa sitoutua siihen maailmaan, mutta niin sitten ei tulekaan tähän. Joo, näin on. Hitto. Aika. Niin. Sitten me olin hakemassa, minä en vaan nyt keksin, mitä minä olin asettele kysymystä, mutta ehkä helpommin se oli silleen, että paljon sä vietät aikaa, sit kun sä kuitenkin teet paljon ajatuksia sinne, niin ootko miettinyt paljon käytät aikaa sosiaalisessa mediassa päivässä noin? No se kyllä riippuu tosi paljon päivästä, että esimerkiksi nyt mulla on ollut tämä viikko tosi kiireinen, ei kun tämä jää viime viikko, niin ei ole ehtinyt olla siellä niin paljon tai ei ole jaksanut edes selata sitä sit illalla. Että tänään mä oon ehkä ollut siellä yhteensä 20 minuuttia ehkä. Mutta sitten jos mulla ei ole mitään tekemistä ja pojalla vaikka on muita, että se on harrastamassa tai kavereitten kanssa, niin kyllä mä sitten siellä lojun siis ihan tuntitolkulle. Että sitten se vaan jotenkin, se vaan jämähät sinne. Mutta ei ole siis päivittäin, ei ole silleen. Tuleeko siitä jotenkin semmoinen huono mieli tavallaan, että jos ei ole kerennyt olla siellä? Että... No ei. Joo. Tai et koe, että olet jäänyt jostain paitsi. Ei. Joo. Tätä on kuullut, että jotkut kokee silleen, mutta se on mun mielestä kans ääliöimään vastaus, miten ne jäänyt paitsi. Siellähän ne on sen, kun joudut vaan selaamaan enemmän, mitä se mistä jää. Sinne ne ihan kaikki. Niin ja sitten monesti on silleen, että jos on ollut pari päivää pois ja sitten huomaa, että siellä on ollut jotain paskamyrskyä jonnekin suuntaan, niin sitten on vaan silleen, että mä en niin kuin nähnyt jotain, että luojan kiitos, mä vältin. Joo. Mikä on paras paskamyrsky, minkä olet saanut pystyyn? No kyllä se on ollut se ahkeruustviitti. Se oli semmoinen, joo. Eikö sulla tästä? Ja nyt sitten viime viikolla oli, kun jälleen kerran puolustin miehiä, niin se oli nyt sitten väärin puolustettu tai mulla oli siellä väärällä tavalla linkitetty ylilaudasta kertova juttu ja sitten se kommentoija, joka nyt suuttui mulle, niin se ei tajunnut sitä, että kun mä puhun silleen isommista, tai siis mulla on siellä isompi pointti, että se ei pitäisi ehkä yksittäistä twiittiä katsoa, niin sitten se suuttui mulle ja mä olin siis vielä viime viikolla siellä silleen, että mä en ollut omalla nimellä, mutta se oli sitten kaivannut mun kaikki tiedot esille ja niin paljasti minut sitten siellä. Tämä on ihan perseestä. Ihmiset, jos ei mielipiteet kiinnosta, niin pysykää pois. Tai siis käykää haastamassa ja olkaa asiallisia, mutta sitten kun te rupeatte häiritsemään toisten ihmisten yksityisyyttä, niin te rikotte oikeasti lakia. Niin, toi oli silleen, että no, ensin mä ajattelin, että se on niinku selvä, että on niinku siis rikottu laki, mutta sitten kun mä kävin miettimään sitä jälkikäteen, niin en nyt ole ihan varma, koska ne tiedot, mitä se musta löysi, niin se löysi ne kuitenkin netistä. Eli sitten se, että jos se olisi kertonut jotain semmoista, mitä mä en ole ikinä kertonut netissä missään, mutta kyllähän se mun mielestä niinku moraalisesti toimi päin helvettiin, koska se, että mä olin tehnyt tosi selväksi ja mun profiilissa oli vaan mun etunimi. Okei, kuva siellä oli, mutta mä olin testannut, että mua ei sillä kyllä oikeasti hirveän helposti löydä. Ja sitten se, että pitäähän mulla olla se itse se päätös, että kerronko minä ne asiat vai en, jota mä oon muualla jakanut, niin se oli kyllä sellainen, että mut joo. Ja hän yritti siis hiljentää sinut ilmeisesti? No hän yritti selvästi hiljentää, mutta mähän tein sitten niin, että saman tien sitten kun mä näin sen mun oman nimenkin siinä mun postauksen tai sen twiitin yhteydessä, niin sitten mä päätin, että okei, täällä on fakit ihan sama ja sitten mä laitoin sinne mun koko nimen ja nyt se on siellä ja nyt mennään näillä. Ja tiedätkö mitä? Sä teet ihan helvetin oikein, koska jos sä olisit lähtenyt siihen ja vaimentanut, niin se paskapa olisi voittanut. Niin. Näin se voi ajatella jo. Että saattoi kirpasta, joo, mutta sä teet just oikein, koska sitten tää on niinku kans niinku tyhmää näiden NS-vatipäiden kanssa keskustelussa, että onko tuo enää poliittisesti korrekti termi? Okei, mikä on vatipää, ei vesipää. Vesipää ei varmaan enää poliittisesti korrekti termi. No anyways, niin että jos sä tavallaan selätät ne sun argumenteilla, niin sitten kun ei muuta keksitä. Ruvetaan ehkä arvostelemaan seuraavaksi ulkonäköä tai jotain muuta. Mä muistan silloin joskus kauan aikaa sitten oli jotain, olisiko ollut joku maahanmuuttoaalto silloin ehkä. Silloin kun tuli näitä maahanmuuttajia hirveät määrät. Niin, ja sitten oli vääntöä siitä ja mä sitten jonnekin saitille perustelin, että ihmisiä pitää auttaa ja muuta, niin mun jostain sosiaalisesta mediasta niin oli sitten otettu joku kuva, missä minä istuin mun vastasyntynyt lapsi sylissä ja se oli vaihdettu sitten tumman lapsen päälle. Okay. Jotain tällaista. Just. Ja sitten oli vedetty mun nimi siihen, kun luki Heikki K, niin sitten siinä oli, että Heikki Kaksonen hyysää neekerilapsia tai jotain tällaista ääniä. Just. Ja no joo. Ei toi joka junaa kyllä.
Niin. Ja tää oli varmaan nainen, kuka... Se oli nainen, joo. Ja sitten itse asiassa se, mikä on, niin, minkä mä oon huomannut, niin se niitä ärsyttää eniten, kun ei peräänny. Eli siis ne raivostuu siitä, kun sä pysyt sun kannassa, niin ne ei voi, siis tuntuu, että se... ne ei pysty ymmärtämään sitä. Ja siitä mun tulee sellainen olo, että kuinka monta kertaa ne on jo onnistunut sitten taas saamaan jonkun peruuttaa jossain mielipiteissään. Että sellainen, sitä on pohtinut tässä nyt viime aikoina. Okei, ja nyt ilmeisesti kun nämä hyökkäyksiä, nehän on varmaan aika vasemmalta laidalta, eikö näin? Eli hyvisten puolelta. Sieltä parempien ihmisten puolelta, joo. Ja sitten mielletään just, että oikeisto on väkivaltainen ja muuta. Mutta tässä tullaan taas siihen, että ääripäähän kun mennään, se on ihan samaa paskaa. Joo, niin on. Oli se sitten kummasta päästä tahansa. Näin on. Joo. Se on itse tietysti, mulla on liberaalipäätökset ja myös arvoliberaalit. Toki tämän päivän tämä Voke-homma, niin emme siinä pysy perässä ja mä en sitä allekirjoita, koska on niin kuin tiedemyönteinen ja näin poispäin. Mutta sitten taas niin kuin, en ole siinä mielessä vasemmistolen, koska on myös talousliberaali. Että mun mielestä meidän verotus on persillään ja se ei kannusta tarpeeksi ja näin poispäin. Ja ammattiyhdistysliikkeet esimerkiksi, niin niillä on ollut paikkansa ja ne on tehnyt tosi hyvää duunia, mutta sitten tänä päivänä, kun me ollaan globaalissa taloudessa, niin sitten niillä on ehkä työntekijöitä, tai siis ne ei välttämättä aja enää työntekijän niin kuin etuja, vaikka ne niin sanoo tekevänsä ja näin poispäin. Ja olen saanut siitä rapaa ja tuun saamaakin varmasti. Mutta näin. Miten sitten, kun mentiin näihin lieveilmiöihin, niin onko sinua kanseloitu koskaan tai blokattu? Oletko huomannut? Että joku olisi mut blokannut. On niitä paljonkin ja nyt kun siellä tuli se uudistus, että ne näkyy kuitenkin ne kaikki, mitä blokatut tai blokkaajat ovat kirjoittaneet, tai niiden twiitit näkyy, niin on siellä siis tosi paljon ja ne on ihan yllättäviä, kun ne huomaa, kun en mä ole heidänkaan ollut missään tekemisissä koskaan ja näin. Ja siis sellainen selkeä, tai ensimmäinen, minkä mä huomasin ja mistä mä olin tosi ihmeessä, ja tämä oli varmaan jo yli vuosi sitten ja silloin mulla oli joku 1000 seuraajaa ja hyvin harvoin mitään sellaisia, mitkä sai paljon ne twiitit, niin siis Veronika Honkasalo. No se blokkaa. Joo, mutta siis kun mä olin, että mä en ole ikinä keskustellut tämän ihmisen kanssa ja en ole mun mielestä ollut kertaakaan samassa ketjussa edes niin kuin mitenkään, mutta siinä näkyy just se, että ei edes haluta nähdä niitä toisen mielipiteitä. Että ne, niin kuin, ja musta se on huolestuttavaa. Se on tosi huolestuttavaa, koska jossainhan puhuttiin siitä, että täällä on vähän niin kuin polarisoiva vaikutus sosiaalisen medialla. Okei, onko se sosiaalisen median vai onko se niiden ihmisten syy, koska nyt nämä blokkihommat, niin mun mielestä ne blokkihommat pitäisi ottaa pois. Mun mielestä siis se, joo ja ei, ja mun mielestä ehkä se suurin on nyt esimerkiksi tässä, että mikä oli mun mielestä X:n ongelma, nyt kun puhutaan siitä, niistä muista en osaa sanoa, että miten niissä menee, mutta se, että nyt kun sieltä lävähti se mun yksityiselämän tieto, mitä mä en halunnut, niin mä en pystynyt tekemään sille kunnolla oikeastaan mitään. Että vaikka poistin oman sen twiitin, niin ne keskustelut jää sinne kuitenkin ja näin. Niin se oli ehkä sellainen, että mun mielestä se olisi kivempi, että sieltä saisi helpommin. Mutta sitten taas sananvapaus ja nämä asiat, niin sitten se on taas, että ei sekään ole välttämättä sit ok. Sittenhän sieltä voisi poistaa ihan mitä vaan, mistä ei vaan tykkää. Niin, kyllä. Mutta ehkä nopeammin pitäisi reagoida sitten niihin, mitkä ilmoitetaan niin kuin yksityiselämän tietoa loukkaavina. Niin mutta joo, se blokkihomma, niin siinä on puolensa ja puolensa, tai siis näin, että mä en ole vieläkään oikein varma, mitä mä oon siitä nyt tästä siis totta kai, jos joku häiritsee ja tekee tällaista, niin kyllähän semmoinen, mutta mun mielestä se ei pitäisi, ihmisen pysty blokkaamaan sitä, vaan sieltä pitäisi viedä se käyttöoikeus pois. No kuka sen tekee ja sitten mennään taas tähän. Ja okei, se on helpommin sanottu tehty, mutta tavallaan se, että kun sosiaalisen median mun mielestä isoin ongelma on tämä kärjestäminen ja tämä kuplautuminen ja hymistellään keskenään ja ei haluta nähdä sitä toista puolta ja kuitenkin täällä pitäisi yhdessä elää. Niin sitten tavallaan se on jännää, kun sitten saattaa olla, no toki sitten vielä se kommunikaatio siellä, kun sä kirjoitat jotain, sun ilmettä ei näe, sun eleitä ei näe, mikä on siis oleellinen osa tätä ihmisten kommunikaatiota.
nyt jos mä sanon Suvi tälleen, että mä rakastan sua, niin sä näet mun ilmeen. Mutta jos sä katsoisit, että se tulisi vaikka viestinä, sitten silleen, että mitä helvettiä Heikki, eikö sulla ole tyttöystävä, eikö sulla ole perheessä on, mitä vittu, niin kuin oikeasti. Niin, tää aiheuttaa niin kuin sitä ongelmaa. Niin sitten se viestintä, kun se on paljon muuta kuin kirjoitusta ja sitten taas kun se on pelkkää kirjoitusta, niin se on myös, mikä aiheuttaa varmaan sitä polarisaatiota, koska me luetaan itse, tai luemme väärin ehkä jotain asioita. Joo. Ja näin poispäin. Mites sulla, onko sulla blokkeja tai ootko sä blokannut ketään tai onko sulla kanseloitu? Siis mitä mä tähän voi sanoa, niin liittyen taas noihin USA-vaaleihin, niin Facebookissa mulla on joku jenkkilän kaveri, niitä on siellä varmaan 2, 3, 40. Ja tää oli muutama viikko ennen vaaleja. Se miten se kirjoitti, että jotenkin tosi niinku ärsyttävästi Trumpista, että kumpi on parempi, että jos Trump voittaa vai Trump häviää vai miten jotenkin se on niinku tosi ärsyttävä heitto. Mä sit heitin sinne niinku tälleen näin, että mitä helvettiä sä puhut, että en teillä ole muuta vaihtoehtoa. Mä laitoin aika tollasen niinku suoran kommentin. Ja sit sieltä alkoi sen kaverit niinku heittää mulle ja sit sieltä joku heitti, että hei, mä oon tutkinut sua ja jotain, että ei se mistään ollut. Siis, mulla ei ollut accessia silloin samaa ilmiötä, mitä sillä niin, se yritti vaan pelotella mua. Mä huomasin. Sitten mä olin silleen, että joku oli silleen oikein warmonger ja näin. Ja mä kirjoitin, että mikä teissä on, että teissä warmonger ja näin, että rauhaa vaan ja rauhaa sullekin. Ja sitten mä kirjoitin silleen, että mä en enää jaksa kirjoitella. Sieltä tuli vielä muutama ja huomasin, että mä en enää reagoinut siihen. Mutta se oli kumminkin, että mä oon tutkinut sua ja heitti tällaisen pelottelu vastauksen mulle. Joku tämän tyypin kaveri, ketkä oli kans jotain näitä vasureita. Niin, mutta mä lopetin sen siihen, mutta ja nythän tää kaveri on heitellyt siellä sellaisia miten nyt sanois, kun Harris hävisi, niin tällaisia katkeria. Onko hän muuttanut pois maasta? Ei kai. En tiedä, mutta tää on vaan joku ihan random tyyppi Jenkeistä. No. Mä en tiedä, miten se on tullut mun kaveris, mutta ei sekään mua sieltä Facebookista heittänyt pois, eikä mullakaan mitään syytä. Okei, siellähän on ja siellähän kirjoittelee, mutta mulla on kumminkin niin vähän verrattuna teihin tätä median. Se on melkein ollut tää Facebook. Joo. Niin mutta tämmönen on yksi. Ei mitään isompaa. Joo. Mulla kävi sillä lailla hauskasti, kun mä yritin Lindströmiä, joka oli siis meillä vieraana, ja yritin sille Access jotain laittaa, niin minut on blokattu. Ai jaa. Joo, mutta silloin sitten kato uusi tili, silloin oli tullut, mä laittelin sen sähköpostiin ja sitten jotain tekstiviestiä vai mitä siinä oli, ja vähän nauratti siinä. Ja joo, on ollut siis itse tällainen ehkä vähän kärkäskeinen keskustelija jossain vaiheessa. Mut, joo. Ja nyt se on hyvä peräänkuuluttaa näitä käytöstapoja, mutta hei, niin kuin sanotaan lapsillekin aina, että hei, älkää tehkö niin kuin minä teen, vaan tehkää niin kuin minä sanon, koska tietäisit ehkä, mistä itse puhuu ja näin poispäin. Entäs semmoinen henkilöön menevä kommentointi? Sä oot nainen, sä oot näyttävä nainen ja näin poispäin, niin tuleeko silleen asiatonta kommentointia sitten? Ei, ja jos on tullut, siis kaikki negatiivinen kommentointi, liittyy se mihin tahansa, niin se tulee naisilta. Mä en muista yhtäkään, että joku mies olisi sanonut mulle mitään siellä ikinä. Mä oon nimittäin monesti huomannut sen, varsinkin sosiaalisessa mediassa, että on sitten ihmisiä, kun niille ei ehkä ole sitä muuta sisältöä, niin sitten ne rupeaa
Ja ei siis se ei välttämättä tarvitse olla negatiivistakaan. Vaikka niillä on älyllistä sisältöä, niin sitten ne yrittää tehdä vaikutuksen, niin sitten tekee sen NS-positiivisella tavalla, mikä myös on tänä päivänä tosi ahdistavaa ja muuta. Että jos sä yrität keskustella järkevästi, sitten se meneekin joku ulkonäkö keskeiseksi keskustelusta tai muuta. Niin... Mutta siitä mä tykkään just tuolla X:ssä, että toki siis sielläkin voithan sä itse tehdä sen sun tilin millaiseksi tahansa, mutta kun siellä ei mennä niinku ulkonäköasioilla, että kun se on nimenomaan sitä keskustelua ja tekstiä ja näin ja just aivoista ja näin, niin sen takia, joo, ja siis pitää korjata, että siis onhan me saanut miehiltä siis negatiivista kommenttia, mutta se ei ole liittynyt ulkonäköön, että sit se on ollut just niihin mun juttuihin liittyvää. Kyllä. Joo. Milloin sun niinku, no miten mä nyt sanoisin, kun oot niinku pro-mies. Niin. Joo. Niin, miesten puolella. Miesten puolella, joo. Niin milloin sulla ajatukset näin niin kuin enemmän niin kuin lähti siihen, vai onko se ollut sulla vähän niin kuin aina, että sä niin kuin... No ei se kyllä varmaan aina on ollut, tai mä en tiedä onko mä sitä silloin aikoinaan niin paljon ajatellut, mutta onhan mun siis ollut huonoja kokemuksia joskus ravintola-alalla, niin on saattanut olla jotain muutamia yksittäisiä, missä on ollut, että mies on käyttäytynyt huonosti ja näin. Mutta siis, et ei ole ollut mulla mitään sellaista varsinaista miesvihaa, mitä nyt näkee tosi paljon, niin ei mulla sellaista ole ollut, mutta ehkä mulla sit on herännyt sitä kautta, kun on saanut oman lapsen ja se on poika, ja sitten on alkanut huomaamaan niin kuin sitä kautta, että minkälaisessa maailmassa niin kuin kasvaa. Ja sitten on alkanut huomaamaan, että Herra Jumala, että miehiä dissataan tosi paljon ja kaikista miehistä tehdään hirviöitä ja sikoja ja sovinisteja ja just siis, että sitä kautta se varmaan on sitten mun lähtenyt, että mä en halua, että mun pojalla niin kuin, että hän kokee vaan sen takia, että hän on poika tai mies, niin jotain huonommuutta, niin sitten se on laajentunut sitten koskemaan kaikkia miehiä. Okei, just. Mitä mieltä sä tasa-arvosta? No siis kannatan tasa-arvoa. Feministeillä ei ole tasa-arvon, tai siis nykyisillä feministeillä etenkään, niin ei ole kyllä enää, siinä ei ole mitenkään kysymys tasa-arvon hakemisesta, vaan... Eli tavallaan se ensimmäinen aalto, yes, toinen aalto, yes. Johonkin määrää se ensimmäinen, että mä oon nyt siitäkin vähän alkanut miettimään, että onko sekä ollut ihan, tai että mitä kaikkea, mä oon miettinyt, että mitkä kaikki asiat on ehkä alkanut menee maailmassa huonompaa suuntaan sen jälkeen, kun feminismi nosti päätään, mutta mä en ole vielä, mulla ei ole vielä tähän nyt sellaista selkeää, koska mä vasta tutkin asiaa. Okei. No mä oon itse tullut semmoisia johtopäätöksiä, että se ensimmäinen, toinen aalto oli niin tosi hyviä. Mutta sitten tämä kolmas aalto rupesi olemaan aika radikaali ja siihen tuli paljon muutakin kyytiä ja sitten itse asiassa se niin kuin lähti siinä tekemään semmoista jakoa, että monet niin kuin ne toisen aallon feministit rupesi jättäytyä pois siitä, koska se rupesi menemään niin nyrjähtäneeseen suuntaan. Ja sitten tietysti, onko se nyt sitten jotain semmoisia, kun sanoit, että feministeja, niin jotain argumentteja esimerkiksi, mitkä niin kuin tulee ensimmäisen mieleen, että missä tavallaan tämä... No siis mä inhosin, minkä aikaisemminkin mainitsin, niin misogynia. Siis sitähän tungetaan joka paikkaa. Niin se on sit kun niiltä kysyy, että miten sä nyt tämän niin kuin perustelet ja näin, en osaa oikeastaan moni edes sanoa, että mistä siinä on loppupeleissä kysymys. Ja siis ylipäänsä sitä sellaista, että noi otsikot, mitä on ollut viime aikoina, niin no se oli nyt se tutkimus, mikä oli otsikoissa, oliko se just viime viikolla, kun oli... Niin siis se, että mukamas oliko se 5% alle 35-vuotiaista miehistä, voi nyt muistaa väärin, mutta että mukamas olisi niin kuin ok sen kanssa, että naista voi lyödä. Siis tämä nyt ei ihan mennyt näin. Niin siis on se väkivalta ja siinä puhutaan niin kuin, että... Pukeutumiseen ja käytökseen ja jonkun perusteella, että onko oikeutettu, tai jotenkin, että ansaitseeko nainen väkivaltaa. Niin, eli periaatteessa siinä oli se, että jos puhutaan vaikka seksuaalirikoksista, niin voiko vaikka vaatetuksella vaikuttaa siihen periaatteessa kertoa, että mä ymmärsin, että siinä on vähän... Jotain sellaista siinä oli, mä en nyt enää suoraan niitä kaikki muista, mutta että siinäkin tuli sellainen, että ensinnäkin sitä alkoi jakaa siis niin kuin todella näkyvät henkilöt, poliitikot ja tällaiset, vailla ollenkaan sit kritiikkiä siitä, että miten se tutkimus on tehty, ja kaikki tällaiset, niin että kun tätä on tosi paljon, sitten kun se periaatteessa on niin, että kun sä kerran näet sen, että miten miehiä kohdellaan otsikoissa esimerkiksi, niin sitä ei voi enää olla näkemättä. Ainakaan mä en ole voinut enää sen jälkeen. Mä pelästyin sitä uudessa. Mä ajattelin, että onko sun oikeasti menossa siihen suuntaan. Mä ajattelin, että mä nyt aika paljon kundien kanssa tekemisissä ja ne on kyllä aika tiukkoja, että jos meillä jatkaporukassa ilmestyisi, että
No ennen vanhaa olisi ollut silleen, että joku vaikka mukiloi daamia, niin se olisi saanut meiltä sakihivutusta. Joo, en mä usko tuohon ollenkaan. Tänä päivänä en tietysti sitäkään suosittele, mutta totta kai tulisi verbaalista puuttumista. Mutta ennen se olisi ollut suoraan niin kuin... Joo, ei. Oltaisiin porukalla annettu isän kädestä takaisin, että eihän se nyt voi tolleen toimia. Toki, no tasa-arvoministeri, niin eihän noinkaan voi tehdä, ei teidän tarvitse suojella. No ei se ole sitäkin, ei vaan perheenjäsenille tehdä tollaista. On se sitten omat lapset tai puoliso tai näin poispäin. Niin näin. Niin mutta mä olin silleen vähän kauhuissa, että... Niin, mutta hirveäthän se just näyttää. Ja sitten kun mä oon huolissaan siitä, että kuinka moni sitä oikeasti alkaa lukemaan, että katsoo vaan ne otsikot, lukematta mistä siinä on kysymys. Ja sitten siinäkin, miten se oli se juttu kirjoitettu, niin ei siinäkään nyt välttämättä heti hoksottimet herää, että hetkonen, onko tämä edes mikä oikein varsinainen tutkimus. Se oli jonkun markkinointitoimiston tekemä. Ja siihen pystyi kuka tahansa netissä vastaamaan, jos nyt muistan enää oikein, kun toi viime viikko oli vähän mikä oli. Mutta et tulee sellainen olo, että niinku tehdään tahalleen tommosia tutkimuksia, tehdään tahalleen tommosia otsikoita, ja sitten se vaan jätetään siihen, ja sitten ne mielikuvat alkaa ihmisillä pyörimään, että suomalainen mies on väkivaltainen. Saa klikkejä. Joo, mutta siitä on myös tutkittu tulosta. Länsi-Euroopan turvattomimmat kodit. Meillä on turvallisimmat kadut, mutta kotiväkivaltaa on toisiksi eniten. Joo, niin mutta tuossakin on sitten taas, että miten niitä mitataan, miten niitä ilmoitetaan, että kun näissä on kaiken näköisiä tällaisia, mitä pitäisi ottaa myös huomioon, että enkä sano, että ei ole Suomessa väkivaltaisiakin miehiä on, mutta se, että kun nyt tuntuu, että halutaan maalata kaikista miehistä pahiksi sellainen. Joo, ja tästä tullaan nyt sitten tähän kuperkeikkaan, mitä sanoin aluksi, sitten taas, mistä puhutaan, että miehet tekevät. Mutta sitten jos heille sanotaan, että ulkomaalaiset tekevät, ei, ulkomaalaiset eivät ole... No toi on yksi ongelma kanssa. Niin ei voisi kohdella niin kuin yhtenä joukkona, vaan se on niin kuin, että silloin on yksilöitä, mutta nyt sitten voidaan sanoa, että miehet on. Niin joko kaikki on yksilöitä tai näin poispäin, niin tämä on se, mikä minun närästää tässä, ei mikään muu niin kuin oikeastaan. Mutta okei, hitto, mulla oli äsken, tämä on huono juttu, kun poukkoilet asiasta, niin sitten katkee ajatus. Niin kirjailit sä sitten jotain siitä, oliko tämä siis, mistä sä sait sitten, kun sä rupesit tästä protestoimaan, että tämä tutkimus on... Ei vaan sitten se oli, kun siinä tuli muutama päivä oli välissä, niin sitten tuli joku ylilautaan liittyvä juttu, että siellä yksinäiset miehet puhuu sitä ja tätä ja rumasti ja näin. Niin sitten mä vaan linkitin sen siihen, mä laitoin siihen mun twiittiin, että suomalaiset miehet, että teitä vastaan on jälleen kerran käynnissä vihakampanja, että olen tosi pahoillani tästä. Ja että muistakaa, että on myös meitä, joiden mielestä, tai joille olette tärkeitä ja korvaamattomia. Niin tämä oli se mun twiitti. Ja sitten kun siinä oli se linkitetty se ylilaudan juttu, niin tämä joka suuttui mulle, niin oli sitä mieltä, että mä virheellisesti linkitän sen siihen ja yritti, että mä en ole lukenut koko juttua. Ja mä sanoin, että oon mä sen lukenut, mutta kun sä et ole seurannut mua, niin sä et välttämättä ymmärrä, että kokonaiskuvaa täällä, mutta se meni sitten semmoiseksi vääntämiseksi siitä, mutta että en mun mielestä ollut kauhean nyt, tai siis mun mielestä oli kiva twiitti, minkä mä laitoin. Ja siis positiivinen vipahan siinä, sä yrität vaan... Niin, ja se oli vaan nyt esimerkki tavallaan siitä otsikoinnista, kun sitä oli jo jatkunut taas, mutta joo. Olihan kuitenkin isänpäiväkin, pitäisi siellä saatavan vastapaino. Sekin oli hauskaa, että ennen isäpäivää niin Ylellä oli juttu sillä samalla viikolla siitä, miten suomen kielen kaunein sana on äiti, ja sit piti niinku... Tämäkin oli sellainen, että onko teidän nyt ihan pakko tämä just tällä viikolla laittaa. Tai siis silleen, että mä tiedän, että tämä menee mulla jo varmaan siihen, että mä alan näkeä sellaisiakin asioita, mitä ei ole. Mutta jos toi olisi toisinpäin, niin mikä älähdys siitä olisi tullut, että nyt on hei äitien päivä. Ja sitten sama tämä, että tänään oli miesten, toi kansainvälinen miesten päivä. Kiitos muuten suklaista. Mä en edes tiennyt, sä kerroit. Niin, kuinka moni edes tietää, että sellainen päivä on. No ei kovin moni. Sitä ei näy otsikoissa, sitä ei näy yhtään missään. Ja sitten kuitenkin vastaavasti naisten päivä, niin siellä on jokainen nainen, joka parisuhteessa on, niin ainakin odottaa tyyliin, noin nyt jokainen ei lähdetä yleistämään. Mutta että se on aika yleistä, että sitten halutaan, että pitää muistaa kukilla ja pitää muistaa siljatella ja sitten vouhotetaan naisten päivää, niin tämä on niinku se, mikä mua ärsyttää myös. Eli tässä suhteessa tasa-arvo ei toteudu? Ei se toteudu tässä suhteessa. Kyllä. En tiedä, onko asenteet muuttunut, miten niinku sanotaan suomalaisissa miehissä, että nykyäänhän meitä ei voi puhua sama 50, 60, 70, edes 80-luvulla.
No täällä nyt ei ollut. Silloin oli 67 sodan traumatisointuneet, tappaneet ihmisiä, ne veti viinaa, niin ei ole ihmeet ollut sitä väkivaltainen. mä tarkoitan, mullakin on kokemusta siitä lapsena. Mutta Mä sodasta, että missä sä oot käynyt? No niin, sitä asiaa. niin, mutta onko se enää samanlaista suomalaisissa perheissä, mitä se on ollut joskus? Mä en tiedä. Ehkä tosta joku tutkimus pitäisi tehdä, mutta mä epäilen, että ehkä ei. Mutta sitten tämä traumaattinen käytös, niin sehän on kyllä aina ylisukupolvista. Eli nyt tavallaan sitten, kun on tullut niitä traumatisoituneita miehiä nimenomaan sodasta, koska siihen aikaan, toki oli siellä lottiakin, mutta ne kauheimmat teot, mitä joutui siellä tekemään, niin ne oli miehiä. Sitten jos ne sai perheen perustettua, niin monethan niistä oli ihan tititykunnossa, ne veti viinaa. Niin viinaa ja sitten tulee pirupullosta, mutta Joo, ja sitten kun ne ovat kasvattaneet yhden sukupolven, ketkä ovat saaneet selkäänsä ja muuta, niin helposti se menee seuraavaan polveen. Niin, näin. No, mun täytyy sanoa, että ainakin se, että miten mä näen mun kaveripiirissä ja tuolla vapaaehtoistoiminnassa ja näin, niin en mä jotenkin tunnista sitä miestä, minkä ne otsikot antaa. Tai just se käsitys, mikä vaikka feministeillä on niin kuin miehistä. Niin mä en tunnista sitä yhtään, koska mä näen vaan tosi ihania isiä lapsille, osallistuvia isiä ja siis kaikkea. Niin sit sekin on vielä sellainen, että kun sitä näkee ympärillä sitä hyvää niin paljon, niin sit se ärsyttää, että miksi tämä on tällaista. Mutta voisiko myös olla sit se, että ei niitä sellaisia, tai nyt se aika moni kyllä tunnustaa olevansa feministi. Sitten kun mä käydään keskustelemaan, niin sitten mulle sanotaan, että no oothan säkin Heikki feministi. Mä sanon, että jos sanot mua feministi, se on ihan ok, mutta et voi sanoa mua kolmannen alan feministiksi. Niin. Tavallaan, että koska näin, niin sitten, nyt kun Samun viitto tuolla, niin mulla katkesi ajatus. Sitten tulee se, että joo, tasa-arvo, kyllä. Ja itse tietysti kun sä kasvatat poikaa, joka on 3 tyttöä, niin totta kai haluan niille parhaat lähtökohdat. Ja mä en itse näe ihan samalla tavalla, mutta tietysti kun sä vietät paljon aikaa ja sitten tavallaan kun menee niiden otsikoiden taakse ja kelaa niitä. Suvi, kelaat sä vähän liikaa? Ehkä. Okei. Hei, otetaan loppuun vielä. Sä oot menossa sinne kunnallisvaaleihin. Joo. Kerro vielä niistä. Niin, siis perussuomalaisten vaaliehdokkaana olen menossa. Täällä on republikaaneja ja perussuomalaisia. Olen ahtaalla. Joo, ja itselleni tärkeitä asioita olisi nimenomaan lapset ja nuoret, harrastaminen, koulu. Että nämä on niinku sellaiset, mitkä on tässä nyt mulla työn alla, mitä tutkin vähän enemmän vielä, että miten ne täällä Kouvolassa menee ja mitä niille voisi tehdä paremmin. Ja sitten tietysti yrittäjätaustan takia, tai kun olen yrittäjä, niin se on yksi asia. Ja sä oot aikaansaava ihminen, mä tiedän sen. Niin. Ja sitten mitäs muuta. No, oli siellä vielä muutakin, mutta mä kohta vaan nettisivut, niin sitten ne näkee sieltä, mutta joo, näin. Paljon teitä on perussuomalaisia nyt tuossa listoilla? Nehän on vielä auki, että niitä ei ole vielä kaikki, niitä kerätään vielä jonkin aikaa, että nyt en itse asiassa tiedä sitä lukemaa tarkkaa tällä hetkellä. No sitten vielä kun kerroit perussuomalaisuudesta, niin haluan kysyä 2 kysymystä, mitkä kysyin Jarpaltakin. Oletko rasisti? En ole. Okei. Oletko EU-vastainen? Ei tämä liity kunnallispolitiikkaan millään lailla. Ei EU-vastainen en ole, mutta katson, että kyllä sielläkin on aika paljon semmoista, mikä pitäisi niinku. Että se mun mallioppilaana ei ehkä tarvitsisi olla. Joo. Mutta me tarvitaan kuitenkin kansainvälistä yhteistyötä. Joo. No niin just. Tässä on tämmöinen harhakuva, mikä mulle on nyt avautunut, kun olen ruvennut kommunikoimaan ihmisten kanssa. Kaikki perussuomalaiset eivät ole rasisteja. Harva on. Joo. Ja, tai sitten, että ne on se EU-vastaisia, ne on EU-kriittisiä todellakin, mutta ei ne haluaisi erota EUsta, vaan hoitaa niitä asioita eri tavalla, koska kansainvälinen yhteistyö on. Ja näin me opitaan taas lisää toinen toisistamme ja näistä. Tässä on mennyt aikaa sen verran paljon. Onko tässä vielä jotain? Ei tule mitään. Me kiitämme Suvia sinun vierailusta. Kiitos. Ja kiitetään myös näistä miestenpäivä. Niin, mä en ollut tällaisia tosissaan nähnytkään. Okei. Vadelma. Vedetään poikki.